Helsingin luistinkiitäjien Miro Puolakka kuuluu Suomen pikaluistelijoiden eliittiin. 70- ja 80-luvuilla pikaluistelussa meritoitunut isä Esa Puolakka on suurimpia syitä Miron lajivalinnalle. Ihan pienestä asti se on ollut mukana, mutta 15-vuotiaana mä päätin sitten, että okei, että mä pelasin siihen asti futista ja sitten mä päätin, että okei, että nyt tästä tulee mun niin kuin, ammatti. Tai toivottavasti ammatti, että nyt sitten tuli sitten kuitenkin. 5 kertaa viikossa on niin kuin, tai 5 päivää viikossa on 2 treenit ja sitten yhten päivän on yksi vaan, että se on kyllä semmoinen 25-30 tuntia ehkä tulee viikossa. Punttia ja tuollaista kaiken näköistä kokeillaan mahdollisimman paljon imitoida sitä luistelua, mutta et eihän se kuitenkaan ihan sama ole kuin sitten oli jäällä luistelu. Ja paljon on semmoista matalatehosta, poljetaan pyörää ja käydään lenkillä ja sellaista, sitä pitää myös olla meillä paljon. Entä missä asti tarvii käydä sitten tekemässä noita jääharjoitteita? No Saksa on meille semmoinen toinen koti, että siellä me pääasin ollaan, että Saksa ja sitten Norja on toinen, mutta se on niin kuin lähin, mutta enemmän me siellä Saksassa ollaan, että se on hyvä mesta. Pitkäjänteisen, mutta loukkaantumisherkän Puolakan tavoite ammattilaisuudesta alkoi konkretisoitua vasta hieman myöhemmällä iällä. No kyllä se ehkä siinä joskus vähän 20 jälkeen se alkoi, niin kuin tuli semmoisia aika isoja kehitysaskeleita ja sitten alkoi niin kuin noita maailmankappaleista alkoi ensimmäisiä sponsseja niin kuin tulee, niin sit se alkoi vähän olla sille, että hetkinen, että ehkä tästä niin kuin, kyllähän tämä vähän tuntuu semmoiselta harrastukselta vieläkin, mutta kyllä se silti niin kuin ammatti on. Onko tästä suurimmat tulot palkintorahoista vai sponsoreista vai miten se rakentuu? Kyllä ne noin henkilökohtaiset sponssit on ja sitten liitolta me nyt ei saada käteen niin kuin mitään, mutta kaikki noin, me ollaan niin paljon ulkomailla ja kaikki tuollaiset matkat niin kuin maksetaan, että se nyt on tosi iso osa sitä meidän budjettia. Sanotaan, että ei tällä nyt niin kuin ihan pääse rikastumaan, mutta kyllä sillä nyt niin kuin pystyy, tai voi syödä muutakin kuin tonnikalaa ja nuudelia vaan joka päivä, että silleen.